Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa jälleen Ylen aamun seuraan. Oikein hyvää perjantai-huomenta. Ja Nina, millainen aamu meillä on tänään luvassa tai käynnissä? Hyvää huomenta. Kylmää aamua kyllä nyt koko maassa on. Että meillä on selkeä yö ja pakkasta ihan eteläisintä Suomea myöten. Nyt aamun ensimmäiset uutiset, hyvää huomenta. Ukraina on tehnyt eurooppalaisten liittolaistensa kanssa sopimuksia, joiden ansiosta Ukrainalle toimitetaan lisää ilmapuolustusjärjestelmiä ja tykistöä. Hyvää huomenta. Meillä on varsin kylmä aamu ollut tähän mennessä. Kuluvan syksyn kylmimpiä lukemia on ollut monin paikoin ja pakkasta eteläisintä Suomea myöten. Meillä aluksi vaikuttaa korkeapaineisena, niin sää on tänään poutaista, mutta lännestä illaksi on jo saapumassa EUta halutaan nyt laajentaa ja uudistaa nopealla aikataululla. Miten merkittävä tämä tämänpäiväinen huippukokous on tästä näkökulmasta katsottuna? EU-johtajat kokoontuvat tänään Granadaan Espanjaan keskustelemaan unionin tulevien vuosien tärkeimmistä tavoitteista. Millaisella visiolla EUta kehitetään? Tervetuloa keskustelemaan tästä europarlamentaarikot Sirpa Pietikäinen kokoomuksesta sekä Eero Heinäluoma SDPstä sekä akatemiatutkija Timo Miettinen Helsingin yliopistosta. Kiitos. Tämän vuoden Nobelin rauhanpalkinnon saaja julkistetaan tänään puolilta päivin Oslossa, mutta miten rauhaa tämän päivän maailmassa rakennetaan? Tervetuloa rauhanvälitysjärjestö CNI:n ohjelmanjohtaja Ville Brummer sekä rauhanjärjestö Sadankomitean pääsihteeri Jarmo Pykälä. Huomenta. Mennään nyt Saksaan, missä sunnuntaina noin 20 miljoonaa äänioikeutettua äänestää vaaleissa Bayerissa ja Hessenissä. Maan politiikka on murroksessa, koska valtapuolueiden suosio heikkenee ja ääriajattelu lisääntyy. Seuraavaksi Afrikkaan, kenialaiselle maissipellolle Eldoretin kaupunkiin, missä maissisato onnistui 5 huonon sadekauden jälkeen. Minkälainen merkitys tällä on? Paikan päällä on Afrikan kirjeenvaihtajamme Pasi Toivonen ja hänellä tosiaan on tällä kertaa hyviä uutisia. Hyvää huomenta Pasi. Niin kerro alkuun, minkälainen tilanne siellä pellolla juuri nyt on? No, pellolla on juuri tällä hetkellä se tilanne, että täällä on maissi korjuu kypsää. Sen tietää sitä, että nämä lehdet ovat tällaisia rapisevaisia. Ja toinen tärkeä merkki on se, että tämä maissin tähkä, joka normaalisti siis kasvaa yläviistoon, niin se on nyt pudonnut alaviistoon. Siitä tiedämme, että nyt on aika heilauttaa viidakkoveistä ja korjata nämä tästä. Ja kun nämä varret tästä katkotaan, niin kuin nyt tapahtuu juuri, niin ne kerätään tällaisiin isoihin kuhilaisiin, joissa ne sitten ovat pari viikkoa vielä. Ja sen jälkeen sitten revitään nuo tähkät irti ja myllytetään ja jyvät erotetaan akanoista. Ylen aamussa on luovan ja ehkä tällä kertaakin jälleen hieman piikikkäänkin jälkiviisastelun vuoro. Tervetuloa paneeliin tällä kertaa kielitieteilijä Janne Saarekivi, opiskelija Emilia Uljas ja viestintäyrittäjä Jari Erola. Piikikkäitä. Vaatteiden ja kenkien tuoteväärennöskauppa eli niin sanottu reppikauppa on kasvanut. Väärennettyjen tuotteiden kysyntä on kasvanut jopa niin paljon, että katuryöstöissä ihmisten päältä viedään väärennettyjä takkeja, kenkiä ja noita tuotteita myydään sitten netissä. Toimittajamme Anu Rummukainen on seurannut tätä ilmiötä vajaan vuoden ajan. Hyvää huomenta Anu ja kerro meille, minkälaisia havaintoja tästä ilmiöstä olet tehnyt? Hyvää huomenta. Tämän vuoden nuoreksi suunnittelijaksi on valittu Henna Lampinen. Aalto-yliopiston maisteriohjelmasta valmistunut suunnittelija teki voittoisan mallistonsa vaatekoollen 54. Alles dafür zu tun, dass es nicht zu einer militärischen Auseinandersetzung kommt, dass auch keine Gebietsansprüche gegenüber Armenien jetzt hier formuliert werden, sondern dass wir den Friedensprozess, der so dringend notwendig ist zwischen beiden Ländern, in der sehr schwierigen aktuellen Lage noch
Ruotsalaisen Dödspatrullen eli kuolemanpartio rikollisverkoston epäillään salakuljettaneen ja yrittäneen salakuljettaa Suomeen satoja kiloja huumeita. STT:n tietojen mukaan huumeita epäillään päätyneen muun muassa suomalaisille katujengeille. Miten suomalaiset katujengit kytkeytyvät kansainväliseen rikollisuuteen, siitä puhumme nyt. Ja ylipäätään tästä tilanteesta otetaan päivitystä. Tervetuloa Yleen aamuun tutkintaosaston päällikkö, rikosylitarkastaja Timo Kilpeläinen. Kiitos. Keskusrikospoliisista. Yhtenäisiä myös EUn rivit ovat Ukrainan tukemisen suhteen. Tulokset siitä, ketkä edustavat saamelaisten asiaa saamelaiskäräjillä seuraavan 4 vuoden ajan. Tulos vahvistetaan tänään ja uudet edustajat aloittavat kautensa ensi vuoden alussa. Toisen asteen koulutus on nykyään nuorelle maksutonta, mutta jos suorittaa 2 tutkintoa, siis ylioppilastutkintoa ja ammatillista tutkintoa samaan aikaan, on voinut joutua maksamaan opinnoista. Syynä on opetusministeriön virheellinen ohje, jonka taustalla on epäselvästi muotoiltu lakiteksti, ja tämä on tietenkin aiheuttanut sekaannusta eri puolilla maata. Tuntihinnat oli eilen jo aika lähellä nollaa ja halpaa on tässä lähipäivät vielä. Niin, että ei muuta kuin pesukoneita pyörimään ja kaikki. Niin nyt on. Oikein hyvää huomenta, tervetuloa Ylen aamun seuraan, kiva kun olet siellä. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ja tänään on kulunut 25 vuotta siitä, kun suomalaiset saavat ensimmäistä kertaa käsinsä tämän nuoren pojan seikkailut. Harry Potter ja Viisasten kivi ilmestyi suomeksi ja siitä alkoi matka, joka muutti lasten maailmaa. Kyllä, 7 kirjaa kaiken kaikkiaan on julkaistu ja kirjojen avulla moni lapsi on oppinut lukemaan ihan kirjallisuutta. Pitkää tekstiä. Ja sieltä on ihan uusia suomen kielen sanojakin syntynyt. Nimittäin ilman Harry Potteria emme tuskin osaisi puhua vaikkapa ankeutta. Tai tylypahkasta. Mä tarkistin eilen kustantajalta lukuja ja sieltä kerrottiin, että suomenkielisiä Harry Potter-kirjoja on myyty Suomessa noin 2,5 miljoonaa kappaletta. Eli aika monen suomalaisen elämään tämä tarina on kuulunut. Hurja määrä. Tänään palaamme tosiaan Harry Potterin maailmaan. Kirjat suomentaneen Jaana Kapari-Jata